Tervetuloa kristillisten Sari Essayah ja kokoomuksen Arto Satonen. Puhutaan vähän tuosta EU-politiikasta ja meillähän on ensi vuonna tulos EUn tämä puheenjohtajakausi heinäkuusta eteenpäin, eli siis Euroopan unionin neuvoston puheenjohtajamaana ollaan. Ja mitä te olette mieltä, miten tämä näkyy vai näkyykö mitenkään Suomessa tai suomalaisessa politiikassa? No kyllä se varmasti näkyy, koska tämä on nyt ensinnäkin tämä on poikkeuksellisen tärkeä puheenjohtajakausi, koska samaan aikaan aloittaa uusi parlamentti ja uusi komissio. Ja sitten Euroopassa on todella paljon isoja asioita pöydällä, alkaen Brexitistä, rahoituskehyksistä, tietysti oikeusvaltioon liittyvistä asioista, jotka on viime aikoina ollut vahvasti esille, erityisesti Puolaa ja Unkaria koskien. Ja monia muitakin, ilmastonmuutos, sen torjuminen ja niin poispäin. Monia muitakin asioita, jotka on niin todella akuutisti tapetilla, unohtamatta on esimerkiksi Italian tilannetta, näitä voi luetella vaikka kuinka paljon. Ja Suomi sitten puheenjohtajamaana on keskeisesti vastuussa siitä sen puolen vuoden ajan, että EU kykenee löytämään ratkaisuja näihin ajankohtaisiin haasteisiin. Ja totta kai se on meille iso mahdollisuus, mutta se on myös valtava vastuu. Eikä sitä haastetta yhtään millään tavalla pienennä se, että me itse käymme omat eduskuntavaalimme vasta huhtikuussa ja siinä jää aika lyhyt aika sitten saada oma hallitus kuntoon ja jakaa siellä sitten vastuulliset ministerinsalkut, jotka ovat sitten nämä ministerit pitkälti vastuussa näiden ministerineuvostojen vetämisestä ja sitten myöskin näiden asioiden eteenpäin viemisestä, joten kyllä tämä tulee todellakin niin kuin haastavaan saumaan. Ja juuri sen tähden meillä tuolla suuressa valiokunnassa sitten Arto Satosen työryhmässä tehtiin tällaista pientä pohjustuspaperia siihen, että mitkä aiheet, mitkä asiat meidän suomalaisten näkökulmasta saattaisi olla niitä, jotka olisivat tärkeitä ja keskeisiä, joita haluaisimme ehkä nostaa esille ja joiden kautta Suomi kenties profiloitusi. Mutta aivan niin kuin Arto tuossa sanoi, niin sieltä siirtyy valtavan paljon jo valmista agendaa, sellaisia asioita, jotka edelliseltä puheenjohtajalta jäävät kesken ja toisaalta sitten joku yllättävä asia, vaikka nyt sitten toivon mukaan ei, mutta vaikka joku Italian kaltainen talouskriisi, niin se hyvin nopeasti muuttaa sen puheenjohtajuuskauden agendan joksikin ihan muuksi. Ja tietysti tuo pohjapaperi, minkä me teimme siinä työryhmässä, niin se on vähän sellainen niin kuin buffeepöytä, että sitten tuleva hallitus joko poimii sitä jotakin tai jättää sen ehkä kokonaan huomioimatta, mutta yritimme löytää hyvässä konsensushengessä. Kaikki puolueet lähtivät siihen paperiin mukaan ja yritimme löytää niitä aiheita, jotka olisi meille tärkeitä. Muun muassa esimerkiksi biotalouteen, kiertotalouteen liittyvät asiat, arktinen ulottuvuus. Katsoimme, että koulutukseen liittyvät kysymykset on sellaisia, joissa Suomi väistämättä profiloituu, vaikka ne eivät sinällänsä kuulu esimerkiksi EU:ssa tällaisen yhteisen päätöksenteon piiriin. Tästä pohjapaperin luonteesta voisi vielä tosiaan sanoa sen, että ensinnäkin on jo arvokasta se, että tässä oli kaikki eduskuntapuolueet oli tässä valmistelussa mukana. Toki se ei tarkoita sitä, että jokainen puolue allekirjoittaa jokaisen yksityiskohdan, joka siinä paperissa on, mutta kuitenkin valmistelu tehtiin yhdessä ja pitkälti oltiin asioista samaa mieltä. Ja ennen kaikkea se ajatus oli siinä, että sinne paperiin nostetaan niitä asioita, jotka eivät ehkä muuten tulisi Euroopan unionissa niin voimakkaasti esille, kuten vaikka Sari Essayahin mainitsi myös siis arktinen ulottuvuus ja kaikki tämän niin kuin, toisaalta ne ympäristöhaasteet, jotka meillä on arktisella alueella, mutta toisaalta myös sen arktisen alueen potentiaalinen hyödyntäminen, esimerkiksi tällaiset. Tai sitten sellaiset asiat, jotka varmasti ovat esillä, mutta joihin Suomi haluaa olla vielä vahvemmin tuoda ne esille, kuten esimerkiksi tämä ilmastonmuutoksen torjuminen. Eli siinä on niin kahdenlaisia asioita, mutta sen sijaan niitä asioita, kuten vaikka rahoituskehykset, jotka joka tapauksessa ovat pöydällä, niin niitä asioita meidän ei siihen paperin kirjattu, koska ne ovat ilman, että me teemme mitään, niin ne ovat joka tapauksessa meillä siellä edessä. Eli nyt on siis tehty semmoinen niin kuin raami, minkä pohjat on helppo lähteä sitten niin kuin sitä kautta vetämään. Ja tosiaan, niin kuin tuli ilmi, niin ensi vuosihan on mielenkiintoinen, että on tosiaan eduskuntavaalit keväällä ja sitten meillä on vielä nämä eurovaalit. Eli näkyykö nämä vaaleissa, vaalikampanjoissa paljon, mitä luulette, koska ainakaan omaan korvaan ei ole tämä puheenjohtajakausi vielä hirveästi ollut esillä. Mitä te näette, tai vaikka teidän puolueessa, ajatteko te ottaa tämän semmoiseksi niin kuin teemaksi ihan vaaleihin?
No siis kyllä eduskuntavaaleissakin EU-politiikka pitää ehdottomasti olla isona teemana, koska kuitenkin se on hallitusvetoista politiikkaa ja siinä mielessä se on hyvinkin keskeistä, että oikeastaan nyt tänä keväänä on erinomainen mahdollisuus keskustella laajasti tästä EU-politiikasta, koska nämä vaalit sattuu niin sopivasti vielä peräkkäin ja siinä mielessä toivonkin, että kaikki puolueet niitä nyt nostavat vahvasti esille ja tuovat omia näkökulmiaan siihen ja kyllä ainakin kristillisdemokraateille niin tämä tulee olemaan sellainen vaalikevät, jossa kyllä nostamme näitä asioita esille. Ja voi sanoa, että nyt tällä viikolla täällä Helsingissä pidetty EPP-puolueperheen kokous oli erinomainen. Ja siinä jo pitkälti niin kuin luotsattiin katsetta sitten tähän tulevaan kevääseen. Ja voi sanoa, että hyvä lähtölaukkaus varmasti molemmille EPP-puolueen perheille, niin kokoomukselle kuin kristillisdemokraateille lähteä sitten kohti tätä kevään vaalisumaa. Niin mä näkisin tämän asian niin, että meidän täytyy, tai on paljon sellaisia asioita, jotka on tehokkaampaa ja oikeastaan välttämätöntäkin hoitaa laajemmassa ympäristössä kuin pelkästään Suomessa. Jos ajatellaan vaikka ilmastonmuutoksen torjuntaa, maahanmuuton hallintaa, kauppapoliittisia kysymyksiä, EU-USA kauppapolitiikkakysymyksiä, jotka esimerkiksi on meidän vientivetoisena maana, 40% meidän bruttokansantuotteesta tulee viennistä, äärimmäisen tärkeitä. Nämä kaikki asiat ovat sellaisia, että näitä on tehtävä yhteisesti eurooppalaisella tasolla, mutta nämä vaikuttavat myös hyvin vahvasti jokaisen suomalaisen elämään. Ja sen takia on erittäin tärkeää, että suomalaiset puolueet on aktiivisia eurooppalaisella tasolla ja mihin sarjassa ja jo viittasi, niin tämä EPP on tietenkin tällä hetkellä selvästi merkittävin näistä ja on tietysti tärkeää, että kaksi suomalaista puoluetta on siinä mukana, mutta että väistämättä näistä tulee myös eduskuntavaalien vaaliteemoja, koska jos me puhutaan vaikka ilmastonmuutoksesta, niin me haetaan sitä ratkaisua kuitenkin eurooppalaiselta ja globaalilta tasolta, emme vain suomalaiselta tasolta. Lisäisin tuohon vielä turvallisuuskysymykset. Kyllä. Kun ajatellaan silloin aikanaan Suomi liittyy EU:hun, niin silloinhan tämä turvallisuuspoliittiset kysymykset, näin ainakin sanotaan, että on ollut oikeastaan varsin vahva motivaattori siihen liittymiseen ja varmasti nyt tässäkin tilanteessa, kun ajatellaan, että Euroopassa on sekä sisäisen turvallisuuden ongelmia, että myöskin sitten nämä ulkorajojen valvonta, niin kyllä tässä löytyy niitä aiheita, joissa varmasti tarvitaan sitten vähän isompia harteita kuin pelkästään yhden kansallisvaltion. Joo, näettekö te, että täällä puheenjohtajakaudella meidän tulisi nimenomaan viedä niin kuin Suomen asioita eteenpäin EU:n sisällä, vai sitten ottaa sellaista johtaja-asemaa nimenomaan niin kuin koko EU:n viemisessä tiettyyn suuntaan ja tiettyihin arvoihin päin? Et kumpi olisi semmoinen, niin kuin, mihin näkisitte, että fokusoidaan? Mä sanoisin näin, että sekä että jos me ajatellaan nyt sitä, minkälaisessa maailmassa me eletään, niin kuin tasavallan presidentti Sauli Niinistö on useasti todennut, että nyt eletään vähän sellaista aikakautta, että nämä vahvat miehet hallitsee. Meillä on Trump ja Putin ja Xi ja eurooppalaiset ei välttämättä ole siinä kestossa mukanakaan, vaikka erityisesti taloudellisena jättinä Euroopan unioni on todella merkittävä. Eli on tietysti tärkeää, että Eurooppa on niin vahvemmin mukana niissä pöydissä, missä maailman isoja asioita päätetään. Et se on musta ihan selvä. Mutta, ja tietysti sitten taas ne asiat, jotka Suomi vie eurooppalaiseen pöytään, jotka ovat meille tärkeitä, niin jotta ne voi edetä, niiden täytyy olla myös muille tärkeitä. Mutta esimerkiksi mihin Sari Essayah viittasi, niin jos esimerkiksi yhteisen puolustuksen edistäminen, niin kyllä se on tärkeää kaikille Euroopan maille. Tai johon olen jo useaan kertaan viitannut, niin tämä ilmastonmuutoksen torjunta, niin jos me halutaan esimerkiksi säädellä vaikka sitä, että kuinka paljon muovia menee mereen, niin meillä pitää olla eurooppalaista lainsäädäntöä tähän. Ja Suomi voi olla, jos Suomessa koetaan tämä asia isoksi ongelmaksi, me voimme pistää sen Euroopan unionin pöytään ja hakea sellaista velvoittavaa lainsäädäntöä, joka koskee koko Euroopan unionia. Ja sitten sillä alkaa olla oikeasti vaikutusta. Ja parhaiten ne asiat edistyy juuri sillä tavalla, että me viemme niiden yhteisten asioiden kautta eteenpäin niitä omia agendojamme, että sillä tavalla parhaiten saamme kyllä sitten myöskin se oman näkökulmamme aina esille näissä asioissa. Jos ajatellaan nyt vaikka bio- ja kiertotalousasioita, niin ne ovat koko Euroopan tasolla tärkeitä, mutta uskon, että niissä asioissa niin Suomella on kyllä tietynlainen
edelläkävijän rooli ja voi sanoa, että meillä nyt varmasti on siinä asiassa asiantuntemusta ja voimme muillekin kertoa sitten, että mihin suuntaan kannattaa näitä asioita olla viemässä. Joo, Sari Essayah sanoi just ihan se olennaisen asian, tuosta hyvä esimerkki tämä bio- ja kiertotalous, että se on ihan välttämätöntä, että sitä saadaan edistettyä ja Suomi on siinä pidemmällä kuin monet muut EU-maat ja meillä on myös osaamista siihen liittyen paljon. Ja jos ajatellaan niin, että me saadaan ajettua Euroopan unionissa sellaisia vaatimuksia läpi, että tähän bio- ja kiertotalouteen panostavat maat jatkossa entistä enemmän, niin se myös tarkoittaa sitä, että tarvitsevat siihen osaamista ja meillä on myös myydä sitä osaamista ja tietotaitoa näistä asioista, joten silloin myöskin meille kansantaloudesta merkitys. Jos näitä asioita saadaan eteenpäin. Joo, onko se siis ihan konkreettisesti niin poliittisen lainsäädännöllä pyritään muuttaa näitä EU:n käytäntöjä ja sitä kautta viedä esimerkiksi tämä kiertotalous? Kyllä. Kyllä, se on nimenomaan sitä, että yhteisten direktiivien kautta, yleensä direktiivi on tämmöistä puitelainsäädäntöä, jonka sisällä jää sitten sitä liikkumavaraa kansallisesti toteuttaa se päämäärä. Eli katsotaan, että tietty päämäärä pitää saavuttaa ja kansallisesti voidaan sitten valita niitä keinoja, joilla siihen päämäärään päästään. Ja sitten joissakin asioissa on sitten ihan tämmöistä asetusluontoista tekstiä, joissa sitten ikään kuin se asetus sellaisenaan on velvoittavaa lainsäädäntöä, joka tulee sitten kansalliseen lainsäädäntöön tuoda. Mutta useimmat asiat Eurooppa-tasolla niin tapahtuu sitten näiden direktiivien kautta. Ja tietysti on myös, niin kuin tuossa aiemmin viittasin, vaikkapa koulutukseen, jossa myös Suomi pystyy olemaan edelläkävijänä, niin vaikkapa nuorisotakuun tyyppiset tällaiset, voisiko sanoa, parhaiten käytäntöjen levittämiset Euroopan maista toisiin, niin ne ovat myös yksi tapa tehdä sitten eurooppalaista yhteistyötä. Että en itsekään halua, että me ruvetaan Euroopan tasolla missään nimessä säätelemään koulutuspolitiikkaa. Se lähtee niin kansallisista ja kulttuurisista taustoista, mutta meillä on siinä kyllä kertoa, että millä tavalla koulutusjärjestelmä saadaan hyvään kuntoon. Ja tietysti meidän itsemmekin pitää omasta koulutusjärjestelmästämme hyvää huolta, että se pysyy siinä iskussa, missä se on tähän saakka ollut. Joo, onko ihan nyt jo tiedossa konkreettisia esimerkiksi ilmastonmuutokseen liittyen? Mä luulen, että tämä kiinnostaa monia. Et onko jo nyt jotakin konkreettisia esityksiä, mitä aiotaan lähteä heti viemään sitten ensi vuonna? No kyllä esimerkiksi tämän muovikysymyksen osalta, niin tämähän on jo niin kuin tapetilla. Että kyllähän nämä asiat niin kuin tavallaan tulee. On sellaisia, että ne on varmasti niin kuin eurooppalaisessa pöydässä, mutta puheenjohtajamaa on keskeisessä roolissa siinä, että mitä keskeneräisiä asioita se haluaa viedä päätökseen ja kuinka aktiivisesti. Eli siinä on se meidän niin kuin vaikuttamisen paikka. Että monista näistä asioista kyllä jo keskustellaan Euroopan tasolla ja onhan meillä esimerkiksi tähän päästökysymykseen liittyen, niin juuri hiljattain tässä oli päätös siitä, että mitkä ovat maksimipäästöt autoille. Eli siis koko ajan tällaista keskustelua käydään, mutta niin kuin tuossa meidän paperissa sanotaan, että kunnianhimoinen ote ilmastopolitiikkaan, se tarkoittaa sitä, että Suomi pystyy omalla kaudellaan viemään niitä kesken olevia asioita eteenpäin ja ehkä nostamaan myös se kunnianhimon tasoa niiden päätösten suhteen. Ja jos ajatellaan näin isoa haastetta, niin siinähän puhutaan silloin kaikesta asumisesta, liikkumisesta, siinä puhutaan energiantuotannosta, energian käyttämisestä. Ja kyllä niin kuin toivon, että tämä suomalainen metsäpolitiikka voi toimia semmoisena hyvänä esimerkkinä siitä, että silloin kun me tehdään kestävää metsäpolitiikkaa, niin sehän tarkoittaa nimenomaan sitä, että me luodaan hiilinieluja. Ja meillä on mahdollisuus niin kuin kertoa siitä, että miten kasvava metsä sitoo koko ajan lisää hiilidioksidia ja sillä tavalla, kun me teemme kestävästi, niin me olemme samalla myöskin ilmaston asialla. Ja tämä on yksi semmoinen esimerkki, missä niin kuin Suomi pystyy näyttämään edelläkävijyyttä ja kertomaan muillekin, että näin tätä asiaa voidaan tehdä Euroopan tasolla ja myöskin globaalisti. Joo, onko Euroopassa tai Euroopan unionissa niin helppo saada maita sitoutettua tämmöiseen, että kun seuraa niin kuin keskustelua, niin välillä kuulee tämmöisiä, että siellä on niin kuin vähän Itä-Euroopan maat ja Länsi-Euroopan maat, siellä on eroa, että miten suhtaudutaan. Sitten on just ollut Unkaria ja muita, jotka on niin kuin aika räikeästikin rikkonut joitain pykäliä, niin mikä niin kuin Euroopan tämmöinen kohesion tila on, että onko kaikki EU-maat sitoutuneita nyt lähteä sitten, kun aletaan viemään vaikka näitä ympäristönmuutoksen hillitsemispäätöksiä eteenpäin? No tähän ehkä voisi vastata klassisesti, että on ja ei. Eli siis kyllä varmaan isossa kuvassa tämä niin kuin ymmärretään, että tämä ilmastonmuutos on tosi iso haaste ja muutkin nämä ympäristöön liittyvät ongelmat, mutta onhan se tietysti totta, että
että eri maissa on vähän eri prioriteettijärjestyksensä. Ja oikeastaan se on juuri se asia, että Suomen mahdollisuus on niin kuin omalla puheenjohtajakaudellaan korostaa näitä asioita ja joku muu korostaa sitten jotain muuta. Esimerkiksi kun Itävalta on tällä hetkellä puheenjohtajamaa, niin heidän niin kuin pääsloganinsa on Europe that protects. He korostaa niin kuin hyvin voimakkaasti tätä sisäisen turvallisuuden kysymystä, joka toki on tietysti tärkeää myös Suomelle ja muillekin maille, mutta jokainen valtio, ja kun Viro oli puheenjohtajamaana, niin he nosti tämä digitalisaatio heidän niin kuin ykkösteemakseen. Eli jokainen valtio löytää sieltä sitten, ja se on juuri se idea, että Suomi nostaa, sanoisin 2-4 isoa teemaa maksimissaan lopullisesti sinne pöydälle ja pyrkii puskemaan niitä sitten eteenpäin. Ja kyllä se, olen ihan varma siitä, että kun sitä puoli vuotta rummutetaan ja jos se jää sillä tavalla mieliin kuin vaikka tämä Viron digitalisaatiosta edelleen kaikki puhuu, vaikka siitä on jo aikaa, niin kyllä sillä on vaikutusta. Mutta totta kai tämä on paljon pidempi tie, kun on niiden päätösten tekeminen kansallisesti. Mutta niin kuin sattui tässä esimerkiksi tässä ympäristöasioissa, niin se, että me teemme täällä päätöksiä kansallisesti, niin se on joissakin asioissa järkevää, mutta se ei ratkaise tätä ongelmaa, vaan siinä on löydettävä niin kuin laajemmat hartiat. Ainakin jos ajatellaan vielä juuri tätä energia- ja ilmastopolitiikkaa, niin kyllä siinä kansalliset edut myöskin temmeltää hyvin vahvasti näyttämällä. Että jos ajatellaan nyt vaikka Saksaa ja Ranskaa, että me ei tarvitse oikeastaan näissä asioissa kovin paljon edes tuonne Itä-Euroopan suuntaan katsoa, vaan ihan nämä isot jäsenvaltiot, niin heillä on myöskin hyvin tämmöistä kaksinaismoraalistista käyttäytymistä. Saksa teki suurella melulla tämän energiavendensä, ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että siellä sitten hiiltä edelleen tuprutellaan ja hiilivoimalat on käynnissä vielä pitkään. Ja sitten taas, jos ajatellaan jotain Ranskaa, vaikkapa nyt tässä biopolttoainekysymyksessä, niin Ranska hyvin vahvasti ajoi Euroopan parlamentissa muun muassa ja sitten muissakin EU-pöydissä sitä, että heidän ensimmäisen sukupolven biopolttoaineisiin tehdyt isot investoinnit tulevat täysimääräisesti hyödynnettyä, eivätkä halunneet lähteä suosimaan toisen ja kolmannen sukupolven biopolttoaineita, jotka taas niin kuin esimerkiksi Suomen kaltaisille edelläkävijämaille olisi ollut tärkeitä askeleita, vaan siellä lähdettiin siitä, että nämä oman teollisuuden edut, niin niitä haluttiin kyllä sitten suojata näillä poliittisilla päätöksillä. Ja kyllä näissä kysymyksissä niin täytyy monta kertaa vaan niin kuin sitten todeta, että vaikka tarkoitusperät saattaa olla ihan jaloja ja hyviä, niin aika usein sitten semmoinen reaalipolitiikka ja kansallisten etujen puolustaminen astuu sitten jossain vaiheessa kuvaan. Niin, eli tuosta tulee oikeastaan semmoinen kysymys mieleen, että jos Saksa ja Ranskakaan ei noudata tämmöisiä niin kuin kaikkia EUn yhteisiä pelisääntöjä tai on mukana niin kuin luomassa, niin onko EUlla sitten todellista vaikutusvaltaa tai merkitystä, että ollaanko me Suomena, että jos me lähdetään tuolla ajamaan niin kuin hyvillä tarkoitusperillä, niin joudutaanko me itse asiassa vaan niin kuin sitten maksaa rooliin ja sitten siellä kuitenkin Saksa ja Ranska, isot maat, toimii sitten loppupeleissä kuitenkin sen oman taloudellisen intressin mukaan. Eli näettekö te, että tuolla on oikeasti vaikutusvaltaa, että jos me Suomena ajetaan niin kuin tämmöisillä hyvillä tarkoitusperillä, niin vai onko se sitten vaan korulauseita, kun tulee just ilmi, että Saksa ja Ranska esimerkiksi ei? No en mä näkisi kyllä niin, että ne on korulauseita. Että jos katsotaan nyt esimerkiksi, mitä tuossa tässä päästöjen puolella, niin mitä esimerkiksi autojen kohdalla on tapahtunut, niin kyllähän tätä päästönormeja koko ajan on kiristetty. Ja jos ei niitä olisi kyetty eurooppalaisessa yhteisessä pöydässä kiristämään, niin tuskin nämä jäsenmaat olisivat yksin menneet niin pitkälle. Että kyllä se, mutta kuten sarjassa hyvin kuvasi, niin onhan tämä tietysti semmoista poukkoilua, että niin kuin taisi olla aikoinaan Deng Xiaoping, joka sanoi, että kaksi askelta eteen ja yksi taakse, mutta sekin on kuitenkin eteenpäin. Että se on selvää, että tämä päätöksenteko on monimutkaisempaa, mutta en todellakaan näe niin, että se merkityksetöntä olisi, että kyllä ilman muuta meidän pitää sitä yrittää, koska se on sitten kyllä, sitä voi kysyä, että kuinka paljon sillä on merkitystä, että jos me teemme vain itse näitä säännöksiä täällä ja kukaan muu ei ole mukana, niin silloin meidän niin kuin vaikutus
esimerkiksi näissä ympäristökysymyksissä on kyllä varsin marginaalinen. Aika. Että niin siinä mielessä on paljon tärkeämpää, että yritetään saada muita mukaan. Ja täytyy tietysti muistaa, että tämä ei ole vain EU. Tietysti on varsin huolestuttavaa se, että USA on irtaantunut tästä Pariisin ilmastosopimuksesta. Olkoonkin, että monet osavaltiot Yhdysvalloissa siitä huolimatta tekevät niitä ja pyrkivät niihin tavoitteihin, muun muassa Kalifornia, New York ja isot valtiot, mutta Ja sitten tietysti on äärimmäisen tärkeää, että myöskin sitä kunnianhimon tasoa saadaan nostettua näissä kehittyvissä maissa. Kiina on aika paljon tehnytkin, mutta sielläkin on edelleen parannettavaa. Intia ja muut, jotka on näitä isoja päästöjen aiheuttajia, niin kyllähän tämä tietysti on sellainen, että meidän osuus tässä on varsin marginaalinen. Me ollaan siellä promillen osissa, joka tätä asiaa, mutta me voimme olla painoamme suurempi, jos me pystymme vaikuttamaan näissä eurooppalaisissa ja kansainvälisissä pöydissä ja toisaalta viemään sit sitä meidän osaamistamme myöskin muiden käyttöön. Se on juuri näin, että sellainen, niin kuin voisiko sanoa, hyvän tahtoinen hölmö ei kannata olla, että on muistettava, että todellakin näissä pöydissä niin jokainen katsoo myöskin sitten sen kansallisen edun perään. Ja tärkeää muistaa, että tehdään näitä päätöksiä yhdessä ja yritetään sitouttaa mahdollisimman suuri joukko valtioita tekemään samansuuntaisia, oikeansuuntaisia päätöksiä. Eli että ettei käy niin kuin jossakin vaiheessa tuntuu, että koko eurooppalainen ilmastopolitiikka tahtoo olla sitä, että me varmistetaan se, että hiilivuoto toteutuu ja tuotanto alkaa lähteä siirtymään sitten niihin maihin, joissa ympäristönormit on löysät tai niitä ei juuri laisinkaan ole. Ja mä luulen, että Euroopalla oli jonkunlaiset oppivuodet tässä ja ymmärrettiin se, että hei, että tähän suuntaan ei voida mennä, että me ei voida olla ikään kuin semmoisia kunnianhimoisia tiennäyttäjiä, jos kukaan muu ei seuraa perässä, että silloin todellakin vaan niin kuin aiheutetaan se, että esimerkiksi eurooppalainen teollisuus siirtyy Kiinaan, siirtyy Intiaan niihin maihin, joissa päästöistä ei välitetä samalla tavalla. Ja nyt voi sanoa, että nyt kun on saatu Pariisin sopimuksen myötä sitten USA:ta lukuun ottamatta kaikki merkittävimmät teollisuusmaat ja kehittyvät teollisuusmaat mukaan, niin uskon, että nyt on niin kuin järkevämpää tehdä sitten sitä politiikkaa, että ei ikään kuin ammuta itseämme jalkaan ja samaan aikaisesti sitten aiheuteta globaalisti vaan suurempia päästöjä, että tämä on tärkeää pitää mielessä. Jos haluaisi yhden tämmöisen asian ottaa esille, joka on tässä kansallisessa keskustelussa ollut varsin paljon esillä, niin on nämä metsien hakkuumäärät, johon Sari Essayah jo itse asiassa aikaisemmin vähän viittasikin. Ja jos me ollaan kyetty täällä kestävästi hoitamaan metsiämme toisin kuin monet muut maat, niin on siinä aika lailla erikoista, jos me ei voitaisi nyt edes pientä osaa siitä hakkuita lisätä siltä osin, kun se kuitenkin metsä kasvaa huomattavasti enemmän. Että se tällä hetkellä kasvaa muistaakseni 110 miljoonaa kuutioa vuodessa ja käyttö on jossain siellä 60 miljoonaa, ja puhutaan nyt siitä, että jos nostetaan vähän yli 70, ja näillähän on sitten ihan valtava työllisyysvaikutus Itä- ja Pohjois-Suomessa, ja ennen kaikkea aluepoliittinen vaikutus, koska siellä maaseudulla ja niissä pienissä maaseutukaupunkeissa, jossa on isoa metsäteollisuutta, niin todella monet ihmiset elää tavalla tai toisella siitä metsästä, joko metsän omistajana, paperityömiehenä, metsäauton kuljettajana, tai jonain muuna, joka on osana sitä, tai sitten välillisesti niin se metsän tuloista saatavilla vaikka kauppiaana siellä alueella tai muuta. Eli tässä täytyy miettiä kyllä se, että meilläkin säilyy niin kuin realismi tässä kysymyksessä, koska meillä on kuitenkin näyttää se rekordi, että me on todella hyvin niitä kestävästi hoidettu, ja meillä niin kuin pitkässä juoksussa on selvästi nämä hiilinielut kasvamassa tämän meidän metsien osalta. Kyllä, ja kestävä metsätalous on niin kuin voisi sanoa paras mahdollinen ilmastoteko, että nuori metsä, se sitoo hiilidioksidia ja se on siinä mielessä todella niin kuin tärkeää se hiilitaseen kannalta, että meillä on mahdollisuus ja varaa myöskin sitten käyttää meidän metsiämme, koska me aina huolehdimme siitä, että me istutamme sitä metsää tilalle ja siinä mielessä tämä suomalainen kestävä metsätalous, niin tämä on aika lailla toisenlaista kuin ehkä mitä sitten jossakin Keski-Euroopassa ajatellaan, että siellä nähdään niin kuin pelkästään se, että nyt puuta kaatuu ja tavallaan hiilinieluja menetetään ja ei ymmärretä sitä, että tähän suomalaiseen metsätalouteen liittyy aina se, että on myöskin se velvollisuus sitten huolehtia uuden metsän istuttamisesta ja siitä, että tämä metsätalous on kaikin tavoin kestävä ja myöskin siitä, että meillä on sitten osa metsistä on suojeltuja ja sitten meillä on mahdollisuus myöskin hyödyntää näitä luontoarvoja ja haluamme säilyttää jatkossakin jokamiehen oikeudet osana suomalaisuutta. Eli siinä mielessä voi sanoa, että kokonaisuudessa meillä on niin kuin paljon kerrottavaa tältä alalta muille. Ja vähän olen ihmetellyt, että tässä
IPCC:n raportin jälkituoksinassa, niin tuntui, että unohdettiin se, että Suomi on niitä harvoja maita, jotka ensinnäkin on voinut ja pystynyt tekemään näitä päästövähennyksiä, ja siksi toisekseen, että tämä meidän kestävä metsätalous on paras mahdollinen ilmastoteko, että jopa niin kuin sosiaalidemokraattien puolelta ruvettiin puhumaan siitä, että nyt pitää sitten lähteä suomalaista metsätaloutta viemään alaspäin, ja ei ole varaa enää näihin hakkuisiin, että tässä jotenkin tuntuu, että nyt on niin kuin, olisiko tässä käyttää vertausta, että metsä on hukkunut puilta. Ja jos tähän vielä sen verran voi täydentää, niin tämähän ei tarkoita sitä, että totta kai meidänkin pitää edelleen pyrkiä myös metsäteollisuudessa jalostusasteen kohottamiseen. Mm, ja esimerkiksi siihen, että me käytämme puurakentamista enemmän, jolloin se pitkäaikaisesti sitoo myös hiiltä ja on kotimaista laadukasta materiaalia sitten myös asuintuotannossa ja muuta. Mm. Eli tässähän meillä on vielä paljon varaa kehittää huonekaluteollisuutta, muuta sellaista kestävää pitkäaikaista puun käyttöä. Että siinä on paljon mahdollista tehdä kehitystyötä, mutta se on niin kuin vääräpää, että lähdetään niitä hakkuumääriä niin kuin pudottamaan. Ja kukaan ei ole varmasti tukkipuuta työntämässä uuniin polttopuuksi, että se on aivan selvä. Että sitten kun puhutaan taas bioenergiasta, niin sitten puhutaan näistä sivuvirroista, puhutaan erilaista hakkuujätteistä ja kannoista ja vastaavista. Eli voisiko sanoa, että voidaan vähän ottaa niin kuin takaisin ja etsiä semmoisia keinoja, miten meidän oma talous voisi hyötyä myös sitten siitä, että ajetaan näitä niin kuin meidän tärkeitä kokemia arvoja täällä EU-tasolla. Kyllä. Kyllä tässä, että tosiaan niin kuin jo aiemmin puhuttiin, niin kaikki maat sitä tekee omalta tavalla ja myös tämä meidän kestävä metsätalous kyllä kestää kaiken mahdollisen vertailun, mitä muualla tapahtuu. Eli se mun mielestä on tärkeää ja se on tosiaan tärkeää täällä Suomen sisällä sen takia, että se ihmismäärä, joka siitä suoraan tai välisesti elää, niin se on valtava. Ja erityisesti alueellisesti erittäin iso, että meillähän tämä vielä vaikuttaa se, että kun tämä meidän metsänomistuksen rakennekin on poikkeuksellinen, että monissa muissa maissa nämä on joko valtion tai isojen yksityisten omistavia pääosia. Meillähän taas pääosin on toki pohjoisessa paljon valtion omistavia metsiä, mutta meillä pääosin nämä metsät on niin kuin perheomistuksessa, jolloin se esimerkiksi metsien myystä saatavat tulot, niin se hyödyttää valtavaa joukkoa ihan tavallisia suomalaisia perheitä. Joo, mennään vähän sitten toiseen kysymykseen, eli miten te näette EUn ihan siis niin kuin suunnan ja tulevaisuuden, että nythän on ollut tietysti Brexit on ollut kaikkien huulilla ja sitten muita. Italiassa on ollut taloudessa isoja kriisejä. Sitten tietysti tämän pakolaisvirtojen myötä niin monet maat on sit harjoittanut erilaista politiikkaa tämän suhteen. Niin miten te näette, että onko EU menossa niinku yhtenäisemmäksi vai onko tässä jonkinnäköistä hajaantumista nyt tapahtumassa? No tässä ollaan varmaan sellaisessa murrosvaiheessa, jossa niin kuin oikeasti pitää miettiä, että mitä me niin kuin haluamme tästä EU:sta ja minkälaisena yhteistyöelimenä me sen haluamme nähdä. Ja esimerkiksi meille kristillisdemokraateille on aina ollut tärkeää se, että me tarvitaan eurooppalaista yhteistyötä, me tarvitaan sille jonkunlainen alusta, missä sitä tehdään. Me halutaan itsenäisten kansallisvaltioiden yhteistyötä Euroopan tasolla ja siihen EU antaa puitteet ja siinä mielessä niitä asioita, joita yksittäisen jäsenvaltion on mahdotonta tai tavallaan turhaa yrittää yksin tehdä, niin niissä me tarvitsemme sitä yhteistyötä ja siinä mielessä niin kuin näen tärkeänä sen, että Euroopan tasolla pystytään tekemään näissä isoissa kysymyksissä sellaista yhteistyötä, joka tuo lisäarvoa, mutta meille esimerkiksi tällainen vallan keskittäminen tai liittovaltiokehitys tai tämän tyyppinen, siihen suuntaan me emme halua EU:ta olla viemässä. Ja uskon, että nyt on semmoinen terve keskustelu käynnissä siitä, että jokaisen jäsenvaltion esimerkiksi pitää ottaa vastuu omasta taloudestaan, pitää tehdä rakenteelliset uudistukset itse. Ei voi olla niin, että me EU:ssa lähdemme nakkaamaan niin kuin omat vastuumme toisten harteille ja me suomalaisina hyvin tiedämme sen, että se tarkoittaa sitä, että ne, jotka jättävät asiansa hoitamatta, niin niiden asiat tulee niiden hoidettavaksi, jotka jo muutenkin yrittää hoitaa omia asioitaan. Ja tämä ei voi olla se suunta. Että se syö legitimiteetin, se syö sellaisen, voisiko sanoa, reiluuden tunteen tästä yhteistyöstä. Ja tämä on oikeastaan hyvin niin kuin terve vaihe pohtia, että millä tavoilla ja minkälaisten arvojen tähden teemme sitten tätä eurooppalaista yhteistyötä. Eli voiko lukea rivien välistä, että tällä hetkellä on havaittavissa vähän semmoista, että siellä on maiden kesken vähän semmoista, voisiko sanoa nokittelua, että
kuka ottaa vastuun mistäkin ja kuka maksaa ja näin, että vai onko... Joo, siis varmaan on niin, että tämä kohesio voisi olla parempikin ja onhan tässä tietysti ollut ja kyllä tuolla, kun kuuntelee, itsekin käyn näissä suuren valiokunnan puheenjohtajana näissä COSAC-kokouksissa, jossa on eri maiden valiokuntien, EU-valiokuntien puheenjohtaja, niin kyllähän se huomaa, että joissakin kysymyksissä, vaikka monissa ollaan samaakin mieltä, niin joissakin kysymyksissä nämä näkemykset ovat suuria. Yksi on tämä maahanmuutto. Kaikki haluaa siihen ratkaisun, mutta sitten se, että millä tavalla se ratkaisu toteutetaan, niin siinä on aika moisia eroja. Mutta sitten taas, jos ajattelee asiaa vähän niin kuin, sanotaanko, syvällisemmässä perspektiivissä, niin en oikeastaan näe kyllä mitään muuta vaihtoehtoa muuta kuin sitä että tämä integraatio itse asiassa etenee. Sen ei tarvitse edetä sillä tavalla, että eikä minäkään halua, että tässä muututaan tästä itsenäisten valtioiden liitosta joksikin liittovaltioksi. Siihen ei mielestäni ole myöskään mitään poliittista realiteettia tässä ilmastossa, missä nyt ollaan. Mutta jos me ajatellaan niitä asioita, joista mekin olemme tässä pöydässä jo puhuneet, johon me haetaan ratkaisua, on sitten kyse tosiaan ympäristöasioista, kauppapolitiikasta, pääomamarkkinoista, maahanmuuton hallinnasta, sisäisen turvallisuuden, poliisiyhteistyön kehittämisestä, tietojenvaihdon kehittämisestä, muusta. Niin nämä on veronkierron estämisestä. Nämä on kaikki sellaisia asioita. Ja myöskin esimerkiksi se, että jos me haemme jotakin veroja vaikka näille isoille digiyrityksille, jotka eivät tällä hetkellä juuri ole pelkein välttämättä, tai heidän veronmaksunsa on jäänyt varsin vähäiseksi johtuen siitä, että tämä järjestelmä, jossa ja toimii, puhun nyt esimerkiksi Facebook, Google ja tällaisista, jotka toimii eri tavalla kuin aikaisemmin on toimittu, se veronmaksu on sitä kautta vaikea järjestää ja muuta. Jos me haluamme tämmöisiä asioita ratkaista, jotka on toisaalta kansallisvaltiolle välttämätöntä, että ne ratkaistaan, niin niitä ei pystytä ratkaisemaan muuta kuin tämän integraation ja yhteisten päätösten kautta. Eli vaikka ei poliittisesti välttämättä haluttaisikaan ikään kuin syventää tätä integraatiota, niin se on ainoa käytännöllinen ratkaisu moniin merkittäviin ongelmiin. Onko siis kansallisvaltioiden asema tai niin kuin keinot vaikuttaa niin kuin esimerkiksi yrityksiin sitten jotenkin heikentynyt. Voiko tällainen tulkita, että kun nykyään sitten, jos koetaan, että tarvitaan just tämmöistä niin kuin EU-tason niin kuin järjestelmät, pystytään just mainitsit noin Googlet ja muut isot firmat, niin onko kansallisvaltioiden niin kuin omat keinot sitten menettänyt merkitystään jotenkin? No ei ne täysin ole menettänyt merkitystään, mutta jos ajatellaan, että esimerkiksi nämä mainitut yritykset, niin nehän, heidän niin kuin vuosibudjettinsa on suurempia kuin monien pienten valtioiden kansalliset budjetit, ja siinä mielessä ne on valtavan isoja toimijoita maailmanlaajuisesti, globaalisti, ja sen tähden, että jotta esimerkiksi pystytään varmistamaan, että veronmaksua tapahtuu jonnekin, niin kyllä siinä tarvitaan yhteistyötä. Ja sitten tietysti se, että meillä eri valtioiden juuri verolainsäädäntö, se vaihtelee, ja taitavat juristiarmeijat kyllä löytävät varmasti juuri ne sopivat porsaanreijät, jossa pystytään sinällänsä laillisesti, mutta niin kuin kuitenkin välttelemään se veronmaksu niin, että sitä ei tapahdu mihinkään maahan. Ja toki sitten on näitä laittomia, on veroparatiiseja ja varmasti myös sitten sitä laitonta veronkiertoa, mutta on äärimmäisen tärkeää, että tällaisissa kysymyksissä, jos me mietitään, että me halutaan pitää Euroopassa ja erityisesti Pohjoismaissa hyvinvointiyhteiskuntia pystyssä, niin se perustuu siihen, että veroja myöskin kerätään ja niitä maksetaan. Ja silloin niin kuin voisi sanoa, että se on kaikilta kansalaisilta pois, jos suuret yritykset eivät maksa minnekään veroja. Ja jos tätä ottaa pari ihan konkreettista esimerkkiä, niin tämä markkinathan on muuttunut nettimaailmassa ihan toisessa kuin miten oli ennen kuin tämä internetti oli olemassa. Niin onhan se selvää, että jos me nyt voidaan tilata internetin kautta vaikka mitä tahansa tavaraa, joka meille sitten välitetään maailmalta mistä tahansa, Amazonin tai jonkun muun kautta, niin sen verottaminen ei ole yhtä helppoa kuin on se, että se myy joku kivijalkakauppa, josta meillä kaikki käy sen ostamassa. Ja se kivijalkakauppa sijaitsee tässä vaikka keskellä Helsinkiä. Tai vielä hankalampaa on se, että jos me ostetaan jotain työtä ja palvelua netistä, vaikka me tilataan vaikka piirustukset talon rakentamiseen intialaista arkkitehdiltä, joka tekee ne meille netissä ja me vaan maksamme sille, niin kuka takaa, että tämä intialainen arkkitehti maksaa mihinkään veroja. Eli tämän tyyppisiä kysymyksiä me joudutaan pohtimaan, ja Suomi ja kaikki ja muutkin kansallisvaltiot on liian pieniä tavallaan tähän näiden asioiden ratkaisu on yksi.
Ja jos ajatellaan, että juuri niin kuin digimaailman kautta niin tämmöiset fyysiset sijaintipaikat, niin ne menettää niin kuin merkitystä ja silloin joudutaan miettimään, että juuri tuo Arton kuvaama esimerkki oli oikein mainio, että missä sitten tapahtuu tällaisen netissä tapahtuneen palvelun myymisen niin kuin verottaminen, että mikä on ikään kuin se paikka, mihin se sidotaan, koska tähän mennessä niin meillä kansalliset lainsäädännöt on lähtenyt siitä, että löytyy pääkonttori jostakin ja löytyy niin kuin ikään kuin se fyysinen piste jostakin maasta, johon sitten katsotaan, että nämä verotulot tai nämä tulot ohjautuu ja sieltä myöskin verotus tapahtuu. Joo, eli siis ihan tämmöiset niin kuin tekniset kehitysaskeleet. Joo. Ja kyllä, sitten kyllä. Lainsäädäntö seuraa perässä. Ja, näettekö te, että nyt tässä ihan lähitulevaisuudessa tai jopa nyt olisi pöydällä joku semmoinen asia, mikä voisi olla todella kriittinen tälle EUn tulevaisuudelle? Joku kysymys, että jos ei löydetä ratkaisua, niin meillä voi tulla isoja ongelmia. Onko esimerkiksi Italiasta jossain tämmöisiä? No kyllä menisin juuri Italiaan sanoa, kun sanoin, että kyllä se tietenkin, että jos niin kävisi, että Italian talous romahtaisi. Nyt tätä on siinä vaiheessa, että Euroopan komissio ei ole hyväksynyt Italian budjettia, ja, mutta me ollaan itse asiassa oli juuri hiljattain Italiassa käymässä ja kuuli heidän näkemyksiään, niin siellä on myös erittäin vahvat näkemykset siitä, että budjetti halutaan tehdä juuri sillä tavalla, kun he ovat tehneet. Eli tavallaan tämä törmäyskurssi on niinku väistämätön, mutta että jos tästä nyt seuraisi esimerkiksi niin, että Italian valtion korot, kun siellä on valtava valtion velka, niin lähtisi nousemaan voimakkaasti ja se ajaisi koko euroalueen niin ongelmiin, niin Italiahan on niin paljon iso, että sitä on, niin kuin, toki se on myös vauraampi paljon kuin Kreikka, koska italialaisilla kotitalouksilla on enemmän vaurautta kuin saksalaisilla kotitalouksilla, siis keskimäärin. Eli osoittaa, että Italian velasta suurin osa on kotimaista, mutta siitä huolimatta, niin tässä on olemassa se riski, että te ajaudutaan todella hankalaan tilanteeseen, ja aivan kuten Sari Essayah sanoi, niin tässä ei varmaan Suomella eikä hyvin harvalla muullakaan ole mitään halukkuutta lähteä niin kuin yhteisvastuullisesti hoitamaan näitä asioita. Mm-hmm. Eli joku tämän tyyppinen riskihän on tietysti mahdollinen. Totta kai siitä voi sitten viime kädessä seurata myös se, mihin ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Matti Vanhanen taisi joskus viitatakin, että sitten voidaan, se yksi tie voi olla sitten se, että on Italia joutuu lähtemään pois eurosta, mutta myöskin se on hirveän vaikea tie. Eli varmaan tavalla tai toisaan ratkaisu voidaan siihenkin ongelmaan löytää, mutta joku tällainen asia saattaisi olla sellainen akuutti, joka... Onko tämä ihan todennäköinenkin skenaario vai onko tämä... No en mä nyt vielä pitäisi sitä todennäköisenä, mutta sanotaan, että mahdollisena. Joo. Italia on niin suuri talous, että se riittää kaatamaan koko tämän emurakennelma ja euron. Et siinä mielessä, kun me on nähty, mitä Kreikan kanssa tapahtui, niin tavallaan järjestelmä oli sen tyyppinen, että se vielä kesti nämä Kreikankin tilanteet, vaikkakin huomasimme sen, että miten vaikeita poliittisia haasteita siitä seurasi ja miten paljon siitäkin seurasi jo sitten tällaista ristivetoa, että siinä mielessä Italia on sen kokoinen talous, että se riittää kyllä sitten kantamaan sen euron, mutta sitä en tiedä, että kaataisiko se sitten tämän koko EUn, että onko sitten kysymys siitä, että sitä yhteistyötä ei kuitenkaan sitten enää eurooppalaisella tasolla haluttaisi tehdä, jos iso valtio ja sen talous aiheuttaa sitten tällaisen sotkun. Yksi semmoinen toinen kysymys ehkä, jonka nostasin, niin on se, että jos nämä maahanmuuton kysymykset, jos me ei niihin löydetä sellaisia ratkaisuja, että Euroopan tasolla katsotaan, että voidaan olla varmistua siitä, että meidän rajat on turvallisia, voidaan varmistua siitä, että ne ihmiset, jotka oikeasti tarvitsee apua, niin heitä pystytään auttamaan, mutta sitten, että tämmöinen valtavan suuri joukko ihmisiä, jotka hakee turvapaikkaa, joista kuitenkin noin 60% keskimäärin ei tule saamaan turvapaikkaa Euroopasta ja he jäävät tänne Eurooppaan, heitä ei saada täältä myöskään sitten pois, niin tämä on kyllä myöskin sellainen todella, todella suuri sisäisen turvallisuuden, mutta myöskin ulkoisen turvallisuuden kysymys ja se on myös sellainen kysymys, joka varmasti ravistelee sitä yhteistyötä ja halukkuutta tehdä yhteistyötä. Pystytäänkö tätä esimerkiksi maahanmuuton kysymystä, ne ratkaisee EU-tasolla vai
onko se kansallisten valtioiden? Kyllä siinä tarvitaan vielä EU-tasolla suurempiakin yhteistyöelimiä. Siis itse näen sen, että jos ei oikeasti niin kuin esimerkiksi Afrikkaa oteta ja Afrikan tulevaisuutta tosissaan ja lähdetään niin kuin miettimään niitä keinoja, että millä tavalla Afrikan nuori kasvava väestö saadaan nimenomaan kehittämään omaa maatansa Afrikassa ja mitä me voimme tehdä sen tukemiseksi, millä tavalla voimme heidän koulutusjärjestelmiään tukea, jotta niin kuin, koska Afrikka on kuitenkin itsessään rikas maanosa, että millä tavalla he pystyvät nousemaan siellä jaloillensa ja niin kuin viemään omia valtioita eteenpäin, niin olemme kyllä suuressa pulassa, ottaen sitten vielä tietysti huomioon ne ilmastonmuutoksen aiheuttamat paineet muuttoliikkeelle. Että kyllä mä katson, että tässä tarvitaan paitsi niin kuin eurooppalaista yhteistyötä, niin ihan myöskin sitten maailmanlaajuisesti on mietittävä, että mitä voidaan tehdä yhdessä sen asian parantamiseksi, että todellakin niin kuin ensinnäkin tällaiset Afrikan kaltaiset kehityskysymykset pystytään ratkaisemaan, mutta sitten tietenkin sotien ja konfliktien ehkäiseminen ja myöskin sitten niiden muuttovirtojen hallitseminen, mitkä niistä syntyy, niin ne on myös keskeisiä kysymyksiä. Joo, ja mä sanoisin niin, että kansallisella tasolla tätä ei kyllä pysytäkään ratkaisemaan. Että jos nyt ajattelee meidänkin tilannetta tällä hetkellä, niin meillä on esimerkiksi tuhansia henkilöitä, jotka ovat saaneet kielteisen turvapaikkapäätöksen. Monet esimerkiksi Irakista, mutta me ei kyetä palauttamaan heitä sen takia, koska Irak ei suostu ottamaan vastaan. Ja nyt me yritämme sitten Euroopan unionin avulla myös, joka on paljon, paljon merkittävämpi toimija kuin Suomi, niin yrittää Irakia muuttamaan linjansa niin, että se ottaa meitä näitä kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneita henkilöitä vastaan. Eli tai toinen esimerkki silloin, kun meille tuli turvapaikanhakijoita myös Venäjältä. Ja sitten se onneksi löydettiin ratkaisu, mutta sekin edellytti sitä, että Suomi ja Venäjä kävi asiasta keskenäisiä keskusteluja. Eli tämä on kyllä niin vaikea asia, että tämä saadaan ratkaistua. Siihen olen hyvin pitkään samaa mieltä Sari Essayahin kanssa siitä, että millä tavalla tämä pitää ratkaista, niin juurisyihin puuttumisella ja varmaan siihen tarvitaan jonkinnäköisiä vastaanottokeskuksia Euroopan ulkopuolelle ja muuta. Ja sitten pitää kyetä niitä ihmisiä auttamaan, jotka on oikeasti hädässä, mutta ei voida kaikkia tietenkään tänne ottaa vastaan, koska sitä meidän taloutemme ei kestä. Niin tämä nimenomaan on asia, jossa täytyy löytää kansainvälinen ratkaisu, että Suomi ei tätä yksin kykene ratkaisemaan. Ja ylipäätään, että meidän pitää ajatella, että tämä maapallo pitää olla semmoinen paikka, että joka paikassa ihmiset pystyy asumaan, elämään, kouluttautumaan, tekemään työtä, perustamaan perheen ja rakentamaan elämänsä sinne. Että ei minusta niin kuin voi sanoa, että niin kuin muuttoliike ja siirtolaisuus ja pakolaisuus, ei ne voi olla niin kuin sellaisia ilmiöitä, joista pitää ajatella, että ne on ikään kuin luonnonlakeja ja sen mukaan niin kuin sen mukaan niin kuin meidän täytyy järjestää asioita, vaan täytyy niin kuin lähteä siitä, että jokainen saisi niin kuin siellä omalla alueellansa tehdä elämänsä niin hyväksi kuin mahdollista. Ja meidän pitää pystyä niin kuin tuomaan sinne se apu ja myöskin ne tarvittavat keinot ja esimerkiksi koulutusyhteistyön kautta rakennettava eri maiden koulutusjärjestelmiä, jotta saadaan asioita parempaan jamaan. Että kyllä mä näen, että tämä maapallo on niin kuin alun perin ajateltu, että täällä pystytään asumaan eri puolilla ja kehittämään yhteiskuntia eri puolilla. Ja siihen meidän pitää pystyä pyrkimään, että me emme sitten olisi pelkästään niin kuin näiden, voisiko sanoa, juurisyiden seurausten kanssa tekemisissä. Aivan. Otetaan tähän loppuun vielä, sanokaa molemmat, yksi semmoinen kärkiteema, mikä olisi tuohon ensi puheenjohtajakauteen. Mä sanoisin, että se on tässä on puhuttu tosi paljon jo ilmastosta ja koulutusta ja muusta, mutta mä sanoisin, että se on tämän monenkeskisen kansainvälisen järjestelmän puolustaminen. Tarkoitan sitä, että me pidetään kiinni näistä instituutioista, YK:sta, muista kansainvälisistä instituutioista, vapaasta maailmankaupasta. Eli se on se teema, että me ei ajauduta sellaiseen tilanteeseen, että nämä suurvaltojen johtajat vaan keskustelevat muiden valtioiden ylitse. Niin tämä on se kaikkein keskeisin teema. Jos mä ajattelen, että jotakin Suomen puheenjohtajuuskaudesta saattaisi jäädä mieleen ja toivotaan, että se ei olisi mikään tämmöinen joku kriisiasia, mikä sieltä sitten tulee yhtäkkiä agendalle, niin kyllä mä tämän arktisen ulottuvuuden nostaisin, että se on kuitenkin jotakin sellaista, mitä ei ehkä niin kovin monella muulla ole tuoda sitten siihen EU-pöytään ja toivotaan, että sitä kautta niin ne tietyllä tavalla ne uhkat kuin myöskin sitten mahdollisuudet olisi esillä EU-pöydissä. Joo, näillä eteenpäin. Kiitos meidän vieraille ja kiitos katsojille ja kuuntelijoille. Keskustelu jatkuu varmasti ja
me palataan ensi kerralla.